Moi. Nyt se sitten korona iski minuunkin ja tämän viikko on ollut tässä kotona sairaana. Aika paljon mulle tullut kysymyksiä tosta, että pitääkö mulla olla pikku e-kortti, kun mä vedän vaunua Teslalla. Ja miten tämän vaunun, kun tämän kokonaismassa on yli 1000 kiloa ja Teslan vetokyky 1000 kiloa, että saaks mä tätä vetää. Ja ajattelin tässä videossa sitten alkaa vähän selvittää teille, että mitä noi omamassat, kokonaismassat, kaikki muut oikeasti niin kuin tarkoittaa lainsäädännöllisesti ja mitä saa mitenkin tehdä ja mitä vetää milläkin. Eli lähdetään liikkeelle ajokortista. Eli Trafihan sanoo ajokortista seuraavaa. P-ajo-oikeudella saa ajaa yhdistelmää, joka ei ylitä vetoauton kokonaismassan osalta 3500 kiloa, eikä perävaunun kokonaismassa osalta 7500 kiloa. Jos perävaunun kokonaismassa on 825 kiloa, yhdistelmän yhteenlaskettu kokonaismassa ei tällöin saa ylittää 3500 kiloa. Tässä tapauksessa vetoauton kokonaismassa voi siis olla enintään 2675 kiloa. Ajo-oikeus mielessä ei ole merkitystä, ovatko vetoauto ja tai perävaunu kuormaamattomia. Suurimmat sallitut kokonaismassat ratkaisevat. Eli aina kun puhutaan ajokortista, niin silloin puhutaan kokonaismassoista. Eli P-kortilla kokonaismassa, mitä minä saan vetää, on 3500 kiloa. Ja otetaan toi mun Tesla tohon, niin Teslan oma massa on 1931 kiloa. Ja tieliikenteessä suurin sallittu kokonaismassa 2305 kiloa. Tämä siis tarkoittaa sitä, että mä saan vetää tällä autolla peräkärryä tai vaunua, jonka kokonaismassa on maksimissaan 1195 kiloa. Ja toi vaunu, tai tämä vaunu, missä mä nyt istun, niin tämän oma massa on 879 kiloa. Ja tieliikenteessä suurin sallittu kokonaismassa 1100 kiloa. Elikkä yhteensä kokonaismassa Teslalla ja tällä vaunulla on 3405 kiloa. Eli saan vetää P-kortilla tätä, mutta ei saisi olla 1200 kiloa omamassalla, kokonaismassalla olevaa vaunua. Silloin mun kortti ei enää riittää. Se pitäisi olla se pikku E. Pikku E:ssä sitten saa kokonaismassa olla yhteensä 7000 kiloa. Mähän mietin aluksi aika paljon, että mä olisin laittanut Model X:n itselleni. Siinähän olisi maireen se vetokyky, eli sillä saisi vetää jo 2268 kiloa painavaa vaunua. Mutta kun Model X:n kokonaismassa on jo yli 3000 kiloa, eli minun kortilla, mikä tällä hetkellä on, niin mä en saisi vetää sillä edes peräkärryä. Koska peräkärryn kokonaismassa yleensä on jotain 7500 kiloa, niin P-kortilla sitä ei tehtäisi. Se korttihan on aika helppo se pikku E sinne ajaa, mutta se pitäisi ajaa myös sit puolisolle, koska mä haluan välillä istua myös vänkärinä, että puoliso ajaa kummallekin. Ja toinen mikä siinä on huono, että mullakin on se pitkä kortti vielä, eli jos mä sitä muuttelen, niin mä joudun sitä sitten vähän väliä aina uusimassa nykylainsäädäntöjen takia. Niin mielelläni pian yksistään ton P-kortti itselläni tällä hetkellä. Jes, eli kortti riittää tätä yhdistelmää vetää, eli aina oma massat merkkaa siihen, mitä sun kortti riittää. Jes. Seuraava, mitä on paljon multa kysytty, niin sitä, että Teslan vetokykyhän on 1000 kiloa ja tämän vaunun kokonaismassa on 1100 kiloa. Niin silloin kun puhutaan sitten siitä, että mitä sä saat sillä autolla oikeasti vetää, niin Trafi sanoo seuraavaa. Suurimmalta tekniseltä sallitulta massaltaan 825 kg perävaunua voi vetää autolla, jonka suurin sallittu hinattava massa on 7500 kg. Tällöin perävaunun pyörien kautta maahan voi kohdistua enintään 7500 kg. Eli tarkoittaa siis sitä, että jos minut puntarille laitetaan, niin tämän vaunun renkailla saa olla maksimissaan 1000 kiloa painoa. Osahan menee totta kai aisan kautta tai niin kuin vetokoukun kautta tuonne autolle. Ja tämän vaunun oma massa oli vesineen kaasuinen 879 kiloa. Todellisuudessa tämän vaunun paino, mitä renkailla tyhjänä on, niin se on jotain alle 8500 kiloa. Eli käytännössä mä saan tähän noin 100 kiloa laittaa vielä vaatteita muuta mukaan ja
tää pysyy laillisena tämä minun yhdistelmä. Totta kai mä oon laskeskellut myös, mä oon telkkareita laitellut, kaikkea muuta tähän, niin vähän laskeskellut, että paljonko tänne oikeasti tätä painoa tulee. Ja me pyritään myös sitten aina kun reissuihin lähdetään, niin laittaa noita johtoja ja kaikkea muuta auton kyytiin. Että ei se kokonaismassa sitten, tai se paino siltä renkailta nousisi sinne 1000 kiloon. Et totta kai se vähän vaatii suunnittelua, että pitkät reissut, niin ei vaunua täyteen tavaraa, vaan mielellään sinne autoon niitä. Mutta sen kanssa saa totta kai olla tarkkana ja vähän laskeskella, mutta laillisena mennään kuitenkin. Hyvä. Toivottavasti tää vähän avasi ajokorttijuttua ja Teslan vetomassa juttuja, että mitä mä saan tehdä, miten näitä saa vetää. Ja jos on jotain kysyttävää niin, tai korjattavaa, niin mielelläni tästä keskustelen enemmän tuossa kommenttikentässä, niin laittakaa siihen viestiä, jos joku vielä jää mietittymään. Kiitti tästä. Moikka!